Ja lausunto numerolle 13, Herttuan Hermanni, varsan arvosteltu ratsuna, säkäkorkeus 142, lautaskorkeus 145, varsalla on hyvät tyypit, 8 pistettä, sopusuhtainen pyöreä runko, piirteetön sepa, pitkä selkä, pakolautanen, rungosta 8 pistettä, hentoluiset, hyväasentoiset jalat, lyhyet vuohiset, jaloista 8 pistettä, holvikkaat, hieman lyhyet, hyvät kaviot, 8 pistettä, käyntiliikkeet edestä ahtaat, takaa länkisäärset ja ahtaat, käynnistä 7 pistettä, ravissa liikkeet väljenevät ja ovat suorat, ravi on rytmikästä, ravista 8 pistettä, ja huomioihin on kirjattu, että vasemman etujalan säärelle paksuuntuma. Herttuan Hermanni palkitaan tänään 2+palkinnolla, onneksi olkoon.